Tältä se nyt näyttää. Maailman kaunein auto. Ainakin jos on uskominen Festival Automobile International, joka jakaa vuoden kauneimman auton titteliä vuosittain. Ja on itse asiassa tehnyt sitä jo vuosikymmeniä. Vuoden 2022 kaunein auto on DS Design Studio Parisin suunnittelema DS4. Tämä merkki, joka syntyi vuonna 2014 ja jatkaa vahvaa irtautumistaan Citroenista. DS on luotu premium-autoksi, jonka on tarkoitus haastaa ainakin niitä saksalaisia merkkejä. Designiin on panostettu paljon. Kun DS4 e-Tense hybridin lähelle kävelee, oviin upotetut kahvat nousevat esiin ja valot syttyvät. Ja täytyy sanoa, onhan tämä auto varsin tyylikäs kaikkine pienine yksityiskohtineen. Sitten kun tänne auton sisään istuu, niin oikeastaan ensimmäisenä kiinnittyy huomio näihin suunnikasmuotoihin. Täällä on pieniä tämmöisiä salmiakkikuvioita ympäriinsä. Se menee läpi koko auton ihan jokaisesta napista lähtien. Ja täytyy sanoa, siis kaikin puolin oikein tyylikäs peli. Ei mitenkään kova muovinen tai mitään, vaan nimenomaan. Kyllä tällä haetaan selkeästi sitä premium-mallia tai sitä linjaa. Tosin jotkut asiat menee sitten niin kuin tyylikkyys edellä eikä välttämättä käytäntö. Et esimerkiksi tämmöinen pieni lista täällä ovessa, niin valitettavasti niin hyvän näköinen kuin se onkin, niin muodostaa kirkkaalla ilmalla niin aika kovankin heijastuksen tuohon ikkunaan ja sitä myötä sitten vaikeuttaa tuota peilin tarkkailua. Ihan perusvarustelutasoltaan tämä auto on aika hyvä. Sitten on tietenkin tulee lisävarusteita ja kyllähän niitä vääjäämättä joutuu vähän tarkkailemaan ja miettimään, koska esimerkiksi tuommoinen puhelimen langaton latausalusta tuolla keskikonsolissa, niin se on todella hyvä. Toimii niin kuin oikein niin kuin pitääkin ja se on sen kokonen. Jossain autossa on niin pieni, että isommat puhelimet ei mahdu. Tässä se todellakin on sen kokonen, että tuommoinen uuden aikainen tai nykyään kun on isoja älypuhelimia, niin menee sinne oikein hyvin ja lataus toimii vallan mainiosti. No mitä sitten tulee ajettavuuteen, niin DS4 on ajettavuudeltaan oikein hyvä. Ei mitään vikaa. Jakkara istuin on oikein kelpo, siihen saa hyvin säädöt ihan samalla lailla kuin ohjaukseen tai rattiin. Ohjauspyörän kaikki niin kuin toimii tältä pohjalta hyvin. Ohjaus on varsin herkkä, mutta ei ehkä kuitenkaan mitenkään häiritsevän herkkä. Toimii oikein hyvin. Ja varsinkin tämmöisessä kaupunkipyörittelyssä niin todella mukava ja kevyt. Ja kaiken kaikkiaan ajaminen on varsin mutkatonta ja helppoa. Jarrut toimii hyvin, jarrussa on hyvä tunto. Varsinkin kun ajelet vähän niin kuin nimenomaan tuommoista matkaa jo, niin jarrut toimii todella oikeastaan erinomaisesti. Sitten taas kun mennään ruuhkaa jo, niin itse koin sen vähän ehkä semmoisena hivenen niin kuin töksähtävänä. Et se on pikkasen niin kuin ehkä turhankin herkkä sillä lailla, että vähän vaatii tottumista. Kun kyseessä on hybridiauto, niin mitäs sitten sähkönkulutus? Täytyy sanoa, että se oli ainakin mulla ihan positiivinenkin yllätys sinällään, että kun tämän lataa täyteen, tämä antaa 56 kilometriä toimintamatkaa. Ja itse asiassa kun ajaa maltillisesti, ei tarvi edes ajaa silleen ääri maltillisesti, vaan ajaa maltillisesti, ei tee mitään suuria kiihdytyksiä eikä muutenkaan silleesti hurjastele, niin mä pääsin sen 56 kilsaa, tai 55, mutta kuitenkin lähelle sitä, mitä auto ilmoittaa. Sitten jos otetaan ehkä semmoinen, miten se nyt sanoisi, ei voi sanoa normaali ajotapa, mutta semmoinen kuitenkin, että et ainakaan mieti, että nyt minä säästän sähköä tai näin, niin silloin se toimintamatka on siellä sanotaan 45 kilometrin hujakoilla. Ja kuitenkin ihan normaali kotipistokkeesta saa työn aikana ladattua auton täyteen, niin ei ollenkaan hullumpaa. Maailman kauneimmaksi autoksi tämä on kaiken kaikkiaan oikein hyvä peli. Koska kuten todettu, ajo-ominaisuudet riittää, kuljettajan ja vierusmatkustajan tilat on itse asiassa hyvät, penkit on oikein hyvät. Takamatkustajan tilat nyt ei mitkään älyttömät luonnollisesti ole, mutta sitten taas esimerkiksi takakontti tämän kokoiseen autoon, niin kelpaa mainiosti. Ja kyllähän sitä ihan mielellään tällaista autoa ohjastaa, mikä on kuitenkin valittu maailman kauneimmaksi autoksi.